Niin. Terve. Hikki puskoo tuossa. Sinnerän lämmin. Onko täällä syötävä? Katsotaan. Onhan täällä näitä. Täällä paljon kyllä näitä on. Jota karistelen vähän alas näitä. Hyvin on keväinen. Kello on 4. Täs hikkii puskemaan tuossa. Mä etsin sisälle mennä. Se on lämmin sisällä. Tuohon rupesin tuota, oli tämmönen ilmestyi tämmönen konekulma. Mykkäkone on tämä. Tää ei virka mitään, niin tuossa äsken niin kun näkyy, että otin ruuvit. Ruuvit otin pois. Tästä otin ruuvit. Mä oon kahtanut sisälle, kurkanut en oo vielä, mutta... Mutta tänne. Pitää kahtua tuossa. Miten näkyy, kun tuossa mitään, mutta... Tässä tämmönen oli tuli. Tuonne on tullut. Korjattavasta oli tuohon tullut, niin mitäänpä sen tään pois tämän. Se on liukassa kiinni. Mites tää nyt sanna? Katsotaanpas. Joo, vähän katkasi jo halki tästä. Tuossa näkyy tuommoinen halakki. Se on jo pahan merkki tuo. Ei pitkään pello, ei. Laitavasti poistuu. Liipasin tuosta. No niin, se oleks siitä. Tää on aihe tämä. Hyvä on tää korjauspöytä, että se liina on se alla. Mikähän sinne? On tää on kyllä. Ja kun näkyy, että aika musta tämä jo on. Tässä se vika on. Katsotaankin. Napsahtaa se ainakin. Se joka kerta ota vielä varmasti. Tuossa kun osa lähettää tähän uusi, niin voisi laittaa tuon. No näin tätä ja... Pitääpä tuo johto kahtuu ensin tuosta. Katsotaan tuo johto ensin. Jopa virtoa tuo vähän nyt. Niin. Katsotaan tuo johto. Jopa virtaista tuo seinä. Ja katsotaan. Virta, kato jää. Hän tämmöisellä konnella. Tuosta kannan ja... Totta. Mitä sanoo? Ainakin johto ei ole sitten. Joo, kyllä siinä virta tulloo tänne. Johto ainakin... Johto on ehjä.
Ruotsissa pitäisi kahtua tämä vikkoudus. Alkoidaan purkko tämä. Onkin paikallaan kaikki siinä. Paikallaan on kaikki. Tuo sitä ei ole purettavaa malliin nämä. Nämä ei ole purettavuuden sinne. Kyllä. En tiedä mitä tässä tekisi. Nyt ei vastata viestillä. Nyt ei vastata viesti. Mikäs tää niminen tää on tää kone? Tämä on saksalainen kone. Ei ole saksalainen. Mitä on rikki? Tämä on vaikka tuohon reunaamaan. Tämä on kulunut nyt tämä. Kun nyt tuo paikalle. Ei tämä muuta rikkoa nyt. Mennään tuo paikalle. Siinä. Tuo suojan pohjan, tuo on paikallinen. Ei pitää tuossa. Vaan paikallinen hiilet on varmasti nyt. Mulla on kuormassa. Tehdään tälle. Siinä on tää paino. Tän tää paino tänne. Pitäis painua tänne. Paikalleen ja koita sitten. Semmoinen tappaus. Tää on tämmöistä korjaista. Niin. Kun tuo paikalleen vielä, niin ennen kuin se paikalleen. No kesti.
paikalla. Ei. Ei ole paikalla. Ei mene. Mä jouvet tätä niin paljon tänne. Jouvet painaa niin paljon, että ei mennyt kestä paikkaan. Joo. Tässä tämä ei tämän purin tästä vai? Tuon purin tuosta äsken, niin sitten kahtuu hiilet. Hiilet kahtuu tässä. Kyllä se käänti lähtee nyt, kun niitä saisin koidin, niin oli sammunut tuo. Tätä käänti lähtee. Ei siinä katkea se mitään rikkoa ollut. Meikähän nuo hiilet katon tuosta vielä, niin. Meikähän tuo hiilet tästä, mitä tässä näkyy. Onko ne miten kulunneet? Pitää puhdistaa ne vielä. Ei tässä katkeisessa, niin. Ollut tuota, niin. Tuon nämä muovioset tästä, kun nämä kuluu, niin mä. Nämä on varmistunut tässä, niin. Sen jälkeen se on lakka tuota, niin ne eikö sitten kytkevy ennen. Eivät kytke ennen niitä pieleen noita. Semmonen tappas. Joo, ei sinne mitään. Me katon nuo hiiret tuosta vielä, niin. Hiiret, kato, hiiret, mitä tässä on. Pian vuottaa vettä ja. Niin tota, kun nuo katon tuossa, niin palautta jotta muuta sitten tekemään. No niin, moikka vaan, kiitoksia.